Terve, tulee melkein mieleen, Niilo on fanipuhelin. joo, olin tekemässä videota, en nyt sen uudestaan, koska joku soitti kesken. En editoi. Mä haluaisin tällä kertaa puhua piilokameroista yleisesti, ja oikeastaan nyt nimenomaan sen takia, kun se on ihan älyttömästi kasvanut täällä YouTuben puolella. Ja siihen on lähtenyt aika paljon amatöörejä mukaan, yllättäen. Sitä on aika helppo tehdä, ei siihen tarvitse kamera ja mikki käytännössä. Ja sitten samalla seurataan tässä myrskyn kulkua ja mä avasin ikkunan sen takia. No pitäisikö se sulkea? No täytyy sitä pieni. Piilokamerathan voidaan jakaa erilaisiin kategorioihin. Me voidaan puhua esimerkiksi semmoista piilokamerasta, jossa on poliittinen viesti, se ottaa kantaa jollakin tavalla. Ja näissä sitten se, että mä painotan todella paljon, tämä kyllä pätee myös tietyllä tavalla muihinkin piilokameroihin, mutta se, että ne pitää ottaa tosi skeptisesti vastaan. Koska jos vaikka on 100 ihmistä, jolta haetaan jotain reaktiota, niin editoinnilla voidaan tehdä ihan mistä tahansa totta tai epätotta. Ja tämä perustuu siihen, että, laitan myös tuulet, kun on kuuma, niin tämä perustuu siihen, että niin ne ei tarvitse kertoa, kuinka monta ihmistä ne on kuvannut, vaikka ne kertoisikin, niin miten todistaa sen. Ja ne voi valita vaan niiden haluamat reaktiot. Sanotaan, että ne tekee jonkun asian ja 100 ihmisellä 19 reagoi voimakkaasti. Ne voi laittaa pelkästään ne 19, eikä mainitse ollenkaan niistä yli 80 muusta mitään. Mut nyt jos mä oon nyt esimerkkejä tämmöisestä, niin yksi on esimerkiksi semmoinen tyyppi, joka kuvaa julkisella paikalla ihmisiä, mutta ei sano mitään. Kuvaa vaan. Eli siis se on käytännössä videokamera kädessä näin, ja seuraa jotain tyyppiä, ei sano mitään, ei reagoi mitenkään, ja sitten totta kai yllättä ihminen ihmettelee, että miksi kuvat mua. Ja sitten näissä videoissa esimerkiksi on tosi voimakkaita reaktioita, mistä yritetään lyödä sitä kameraa tai hyökätään sen päälle ja kaikkea muuta tällaista. Ja sillä on selkeä kannanotto, että tämä ei ole pelkästään pränkki sen takia, koska se sanoo niissä usean otteeseen ja se myös on kirjoittanut niihin kuvauksiin, että miksi ihmiset häiriintyy näin paljon tästä videokamerasta, mikä mulla on, jolla mun oikeus kuvata muutenkin julkisella paikalla, kun samaan aikaan tässä meidän ympärillä on useita videokameroita, jotka kuvaa meitä koko ajan. Ja tässä on nimenomaan esimerkki tämmöistä selkeästä kannanottovideosta, joka on piilokameramainen, koska totta kai ihmiset nauttii näistä reaktioista, mistä ihmiset menettää hermonsa ja yrittää hyökätä kimppuun. Sitten on tämmöisiä tiettyjä social experiment video-otsikoilla olevia videoita, joita on useita. Eli tämmöisiä sosiaalisia kokeita, joissa on esimerkiksi vaikka tosi kevyestä kohdasta vaikka, että saako kusipää jätkä vai kilttityyppi numero joltain muilta, tai sitten, että tämä yksi video esimerkiksi, missä oli tämä tyyppi, jolla oli mukamassa Lamborghini, ja annettiin selkeästi ymmärtää, että sillä olisi se Lamborghini, mutta sitten se ja sitten silleen, niin kun he lähtevät ajelulla, ja sitten kun selviää, että siellä ei ollut Lamborghinia, niin sitten siellä lähtee ajelulla. Ja tämän tyyppisiä. Sitten on näitä ihan käytännön piloja, ja nämä jakautuu ehkä sitten näistä rankoista vähän lievempiin, eli lievemmät voi olla jotain vaan hassutteluja, että hämmennetään ihmisiä tai jotain muuta tämmöistä, ja sitten rankemmat voi olla semmoisia, että tyyli ikään kuin varastetaan jonkun auto, tai sitten tehdään jotain tosi rankkaa siis sillä tavalla, että joku vaikka leikkii moottorisahan murhaa ja jotain tämmöistä, joissa on sitten omia eettisiä ongelmia. Sitten on tämmöinen omituinen kategoria, joka mun mielestä on vähän uusi kategoria, mikä tuntuu, että pitäisi olla kategoriana, niin on nämä periaatteessa käytännön pilat, jotka ei edes ole piloja. Ja näitä näkee paljon amatööritubettajilta epätoivoisilla ihmisillä. Ja nämä on jotain just semmoisia, että mennään jonnekin paikkaan sillä, että haluatko sä turpaan. Yllättäen sitten monesti voi saada turpaan. Ja tässä ei ole mitään pränkkiä tietyllä tavalla. Mä en itse pysty näkemään. Jos sä meet jollekin, että haluat sä turpaan, niin se ei ole mikään yllätys, että silloin syntyy tappelu. Jos mä menen nakkikiaskille, sanon, että haluat sä turpaan, ja saan turpaan, niin mikä se pila siinä on? En mä oikeasti tarkoittanut sitä.
Ja näitähän on tullut joitakin tämmöisiä tiettyjä. Mä en mainitse nimeltä, koska se on mitä ne haluaa, niin tota, tietenkin teidittä ne. Mutta tota, tämmöisiä, missä suurin osa ihmisistä vaan miellyttää sitä omaa haluaa, että ne näkee, kun joku saa turpaan tai vaarallisessa tilanteessa. Myönnän kyllä, että lukenut niihin ihmisiin, niin ne käytännössä tekee tämmöisiä niin kuin pränkkejä, jotka ei pränkkejä, eli ne on sillä, että niin haluaa turpaan. Tai sitten ne tekee kyllä jossakin mielessä pränkkejä, mutta sitten ne on oikeasti semmoiset, että ne niin kuin ottaa kohteekseen jotain niin kuin selkeitä jengiläisiä jostain From the Hoods, ja tota, menee niitä pränkkäämään. Ja vielä semmoisia pränkkejä, jotka on ennäs lajuja tai jotka varmasti herättää todella voimakkaan reaktion. Ja mä en tiedä, onko se edes joku semmoinen, että näin ihan tajuu sitä, että se ei riitä vaan, että sä sanot, että hei, tuolla on kamera ja tää on niin oikeasti vaan pila. Sitä henkilöä ei voisi vähempää kiinnostaa silti vetää sua turpaan, koska tota, se ei ole lieventävä tekijä. Aina vain, että se olisi lieventävä tekijä, että niin kuin sä et tarkoittanut sitä, mutta sä kuitenkin tietyllä tavalla teit sen ja provosoit ja sen muuta sellaista. Et näissä videoissa näkee joskus, tai monesti näkee sen, että on sillä, no, ei mua vittu kiinnosta, mä vedän silti sua turpaan. Ja mä toivon tosiaan, että nämä ei ole niin typeriä nämä, jotka tekee näitä, että ne luulisivat, että se aina auttaisi joka tilanteessa. Mut jo, sehän on mielenkiintoista pohtia, että miten nämä, onko nämä eettisesti oikein ja nyt mä puhun niin kuin rankeimmista pränkeistä ja muista. Niissä on erilaisia eettisiä ongelmia, voisin laittaa tuo ikkunakin. Niin se on erilaisia eettisiä ongelmia, että jos me puhutaan nyt vaikka näistä rankoista pränkeistä, jotka on siis semmosia, että joku tota, feikkaa jonkun tilanteen, missä joku murhataan, tai feikkaa jonkun tilanteen, missä on moottorisahamurhaaja, niin tämmöisessä skenaariossa, niin sanotaan vaikka joku voi saada sydänkohtauksia ja kuolla. Tietenkin se on sitten näiden vastuulla, jotka tätä tekee, että ne ei ota kohteekseen jotain 90-vuotiaista mummoa. Ja tästä tulee siis mieleen tota, yksi tapaus, missä tota, erät pojat, no tää on varmasti tapahtunut monta, useamminkin kerran, mutta erät pojat osoitteli tota, tällä laserkynällä jotain vanhempaa mieshenkilöä silleen, että ikään kuin se olisi niin kuin joku tarkka kiväri, joku tähtäisi sitä. Ja se niin kuin pelastui siitä niin paljon, että se sai sydänkohtauksen. Ei siis kuollut, mutta mä en muista, oliko se ihan sydänkohtaus, mutta siis ainakin jonkunnäköisen pahemman kohtauksen, mistä se joutui sairaalaan. Niin tää on hyvä esimerkki siis siitä, että miten näillä on suuri vastuu siinä. Ja tietyllä tavalla myös sekin, että vaikka se henkilö, jolle se tehdään, niin kuitenkin se, että sä aiheutat sille hetkittäisesti todella suuren pelkotilan ja aidon pelkotilan. Ja kuitenkin näissä tilanteissa on se, että ne kyllä aika kovasti tota, lisää sitä todennäköisesti, että siinä käytetään pahasti. Siis ihan yksinkertaisesti vaikka näin, että jos joku moottori saa murhaa ja tulee jossain, niin joku juoksee kauhun vallassa ja jää autolle. Niin ihan yhtenä esimerkkinä. Ja eihän näitä ole sillä, että näitä tapahtuu koko ajan ja joku kertoo, kun näin. Mutta nämä on kaikki semmoisia aspekteja, mitkä pitää ottaa huomioon. Ja siis sen takia, jos näitä nyt ihan pakkoa lähteä tekemään, niin näillä tekijöillä on suuri vastuu, että ne pyrkii kaiken mahdollisimman keinoin varmistamaan ensinnäkin se, joka tekee sitä pränkkiä, sen turvallisuuden ja sitten muiden ihmisten turvallisuuden. Koska se on oikeasti todella ikävää, jos sä aiheutat jonkun kuoleman pelkästään tämmöisellä idioottimaisella pränkkäillä muiden viihteeksi. Mutta mä sanoisin, että nämä on kuitenkin sinällään, että jos nyt nämä ei ole mitään semmoisia, että näin suunnitellaan tosi puolihuolellisesti ja aiheutetaan kuolemaa, jos on oikeasti tehdä sellainen ja muuta, niin nämä voisi kokea kuitenkin lievästi eettisesti ongelmalliseksi. Et niitä ei voi sanoa, että, no, että se on hyvä asia siinä mielessä. Et koska sä kuitenkin aiheutat, jos sä aiheutat kuitenkin todella suuria negatiivisia tunteita jollekin, mutta en tiedä, ei sitä oikein voi rikoksenakaan ehkä kokea. Mutta tämä on hyvin vaikea asia, että miten tämä suhtautuu. Ja tästä ei tule analogia sillä, että katsoo kauhuelokuvia, koska nämä ihmiset ei valitse sitä, että ne joutuu tämän kohteeksi. Eli toisen kuin se, että sä katsoo kauhuelokuvaa, niin sä valitset sen, että sä katsoo kauhuelokuvaa. Jos joku pakottaa sitä katsoa kauhuelokuvaa, niin samalla tavalla sekin on eettisesti ongelmallista. Ja mikä tämä eettisesti ongelmallista termi ehkä nyt tästä on sen takia, että mä en halua ottaa suoraan tuomiota aiheesta, mutta mä annan sen, että ihan hyvin voidaan tehdä argumentteja siitä, että on eettisesti väärin.
ehkä lievästi, ei voida puhua kuitenkaan mistään murhasta tai muusta. Mutta sitten on nämä pränkit, missä on sillä, että haluatko turpaan tyyppisiä, jotka ei ole nimenomaan pränkkejä, ja joissa selkeästi pyritään hakemaan väkivaltaista konfliktia. Tietenkin nämä asettaa vaan itsensä vaaraan, tai ainakin toivottavasti. Ja siinä on sitten tietenkin se, että mikä vastuu on näille ihmisille, jotka katsoo näitä videoita. Eli periaatteessa ne, jotka katsoo tämän tyyppisiä videoita, missä hakataan ihmisiä ja pyritään saamaan reaktioita, missä niitä hakataan tai aiheutetaan selkeästi vaaraa niille, niin nehän on vaan olemassa sen takia, että niitä katsotaan. Mutta jos me itse mietin sitä tilannetta sillä tavalla, että me tiedetään se. Jos mä teen jonkun provokatiivisen videon, niin ihan sama minkälainen sivistyksen määrä meillä ihmisillä on ja kuinka paljon sitä vastaan puhuttaisiin, niin silloin silti aina sama määrä katsojia. Ja ainoa selkeä fakta on se, että jos sitä videota ei olisi, niin sillä ei olisi katsojia. Eli mä en sen takia pysty tietysmäärin asettaa niin paljon eettistä vastuuta näille katsojille, jos ne siis vaan katsoo sitä, eikä vaikka ole silleen, no seuraavaksi voisitko mennä sanomaan jollekin Bloodsin jengiläiselle, että olet Crips, ja sitten se ammutaan. Niin siinä ehkä on sitten vähän erilainen eettinen vastuu sillä katsojille, joka on tähän yllyttänyt häntä. Mut jos vaan niin katsoo niitä, niin en mä sinällään näe sitä eettisesti väärän toimia. Mut tietenkin joku tekee aika nopeasti sitten tästä niinku vastakkaisesti, että no, eihän sitten pedofiliassa ole mitään vikaa. Tai niinku siis niinku näissä ihmisissä, jotka katsoo pedofiilisia materiaaleja, mutta ei välttämättä siirrä mitenkään sitä toiminnaksi. Mutta että nekin voisi perustella sillä, että niinku mä vaan katon ja että se vastuu on sille, joka on tämän videon laittanut ulos. No, tässä tilanteessa mä itse asiassa sanonkin, että tämä ei ole yksi niinku selkeä tämäkään kysymys. Että onko eettisesti väärin katsoa tätä materiaalia? Eettisistä ongelmasta kyllä, mutta onko se automaattisesti eettisesti väärin, on vähän vaikea kysymys. Mutta voiko näitä kohta verrata? Mä en nyt halua käyttää yleensä lakia argumenttina, mutta me voidaan tietenkin tehdä se kuitenkin määritelmällinen ero, että pedofiliahan on laillisesti väärin. Mä siis tiedän, mitä vain on, missä se ei ole. No varmasti semmoisikin vaihtoehto. Mutta kuitenkin se on ainakin täällä ja yleisesti, vaikkapa Jenkeissä, niin väärin. Et siinä on yksi määritelmällinen ero. Mutta sitten toinen on ehkä se, että tietyllä tavalla se, joka on siinä videossa ja saa turpaan, niin se tekee sen omasta tahdostaan. Ja siinä ei oikeastaan ole mitään ihmisiä, jotka tekisi vastoin niiden tahtoa mitään. Nekin, jotka vetää sitä turpaan, niin haluaa vetää sitä turpaan, eli ne haluaa hakata sen. Tietenkin ehkä voisit miettiä sitä, että onko tietyllä tavalla se, että sä tarkoituksesta kuitenkin provosoit jonkun tekemään sen. Eli koska nehän voi hyvin olla sillä, että jos sä tarkoituksesta provosoit jonkun, niin se toinen joutuu linnaan sen takia, koska sä oot pahoinpitellysyyttään. Mutta sä oot tehnyt todella vahvan provokaation, että sä saa se pahoinpitellysyyttään. Ei tietenkään tarkoita sitä, että saa pahoinpidellä ihmisiä, jos on vahvasti provosoidaan. Mutta sä oot kuitenkin ollut se selkeä liikkeelle paneva voima siinä kyseessä asiassa. Toinen on tietenkin se, että kun näähän leviää hyvin helposti, yllättäen, koska moni on sillä, niin kun ei katso tätä videota tai tyyppi saa turpaa, niin se, että näähän tietenkin lisää näitä henkilöitä, jotka lähtevät tekemään näitä. Ja mä näkin itse asiassa muutamia videoita, missä oli oli tämmöisiä esimerkkejä, missä ne oli niinku rohkeuden testejä. Niin kysehän ei ole rohkeudesta, sä oot idiootti, jos sä meet tarkoituksella sitten ota turpaa joltain. Sä et ole rohkeuden, vaan sä oot idiootti, eli on semmoinenkin termi kuin tyhmän rohkeuden. Johon mä en vieläkään ollut tässä rohkea sanaa. Mut niin, on tämmöisiä idioottitestejä, ja niissä siis on jopa videolla henkilö, joka on silleen, että ei sulla pokkaa, ja sitten se tyyppi arvelee, että nyt viitti, ei sulla pokkaa, ja sitten se tyyli heittää jonkun, näin jonkun videon, missä heittää vesi-ilmapalloa, ja sitten se vedetään turpaa. Niin tämmöisessä tietenkin se eettinen vastuu menee sille, joka yllyttää sen, ei se kyllä toimi eettisesti väärin, että se niin kuin
yrittää painostaa toisen tekemään todellakin semmoista, mitä se ei halua tehdä. Ja ehkä itsekin vielä tietää sen, että se tulee todennäköisesti saamaan turpaan, tai sitten se toinen voi olla aika tosi naivia olettaa, että se ei saa turpaan. Niin, ja sitten tässä eettisessä vastuuketjussa nämä videot, jotka teki tämän, on tehnyt nämä alkuperäiset videot, jotka on sitten villinyt tämmöistä ilmiötä. Niin sekin on yksi ongelmakohta, mutta siinäkin ehkä se, että voiko sitä alkuperäistä tekijää syyttää siitä, että ihmiset ottaa tästä ilmiöstä sitten, tai niin kuin jatkaa tätä ilmiötä, ja niin. Siinä on tietenkin ehkä se, mikä on mun mielestä ihan vahva argumentti, että sua ei voi syyllistää muiden ihmisten idioottimaisuudesta. Jos mä teen, en kyllä tule tekemään, mutta teen jonkun remppa-opetusvideon ja joku sen perusteella poraa aivoihin reijän. Ja jos mun videossa oli kaikki oli ihan oikein sen mukaisia, mitä ne pitikin olla, siinä oli mitään virheitä, se oli vaan vitu tyhmä ihminen, niin ei, mua ei voi asettaa vastuuseen siitä. Tai itse asiassa toisen esimerkkinä, jota on itse asiassa jännä, koska tämä on oikeasti tapahtunut, niin on se, että esimerkiksi joku tyyppi tekee tämmöisiä lifehack-videoita, ja se ehdottaa, että ilmastointi, tai tämmöinen niin kuin do it yourself, tee se itse ilmastointilaite, niin sen saa hyvin siitä, että ottaa kuivajäätä ja laittaa sitä johonkin säiliöön ja käyttää tuuletinta, joka niin kuin tuulettaa sitä kuivajäätä periaatteessa ulos samaan aikaan, kun se sulaa tai onko sulla, minä nyt oikea termi nyt, ne on ihan sama. Niin siinähän on siis ongelma, että varsinkin jos on yhtään pienempi tila, niin se lisää ilmaan. Varmaan tässäkin ilmassa on sitä. Niin hiilidioksidia. Ja siinä on se ongelma, että kun jos ilman tämä hiilidioksidikonsentraatio on liian suuri, niin sä voit kuolla. Eli tietämättä tästä, tai en tiedä, tiesi, kun toivottavasti tiesi, niin tämä video saattoi aiheuttaa kuolemia, koska ihmiset helposti lähtee tekemään tätä, eikä ne tajua, että tämä voi olla potentiaalisesti todella vaarainen tai aiheuttaa jopa kuolema. Ja onneksi en muistaakseni korjaa siihen videoon sitten sen, että, tai korjaus, mutta onneksi ei, tai olisi pitänyt varmaan poistaa kyllä se video, mutta kuitenkin korjaa siihen videoon sen, että hei, tosiaan nyt jos jossain pienessä asunnossa toteutuu tämän, niin sä voit kuolla. Mutta joo. Olis muut enempää näistä. Sanotaan ainakin näin, että vähiten eettisesti arveluttavia on nää, missä on tämmösiä hassuja, hassuttelupiloja ja muita, missä ei oikein jää mitään pahaa mieltä kenellekään. Mut sitten nää, jotka aiheuttaa todella isoja hetkittäisiä, erittäin negatiivisia tunnetiloja, kuten pelkoa, niin nämä on vähän sitten eri asia. Näistä voi ihan hyvin keskustella. Ei sillä, että ne pitäisi kieltää lailla, mutta sillä, että niitä voisi itse pohtia, että onko tämä oikein tehdä näin. Ja voi ainakin vähän mietiskellä asiaa. Ja sitten tietenkin ongelma näissä monesti on myös se, että jos henkilö on tunnistettavissa siitä. Kyllähän me jokainen varmaan reagoitaisi niin sanotusti väärällä tavalla, jos meitä provosoitaisiin tosi pahasti tai asettaisiin tosi hankalaan tilanteeseen. Niin se voi helposti johtaa siihen, että kun meidän naama näkyy siinä tai meidät tunnistaa jotenkin todella helposti siitä, niin se aiheuttaa ihan hirveätä, no mitä nyt yleensä aiheuttaa, vaikka kuoleman uhkauksia ja kauheita nettikiusaamista. Ja nyt ei puhuta vaan siitä, että hehe, you're fag, mutta niinku semmoisesti, että niinku konkreettisesti yritetään pilaa jonkun elämä. Ja me ollaan nähty esimerkkejä siitä, että mitä se on kyllä netin kautta ihan mahdollista. Eli ihan lähtien näistä, että tilataan pizzaa jonkun osoitteeseen. Ja ihan lähtien näistä, että saadaan joku tyyppi pidätettyä, joka myös tapahtui. Muistaakseni eräs pelistriima, mä en näe tarkemmin muista siitä tapausta. Kuitenkin. Niin pitää olla myös vastuu siitä, että blurraasit tosiaan nämä naamat ja muuta siitä sitten, että jos joku on käyttäytynyt hyvin arveluttavasti. Tämäkin on nyt vähän silleen kaksipiippuinen, että tämäkään nyt ei selkeästi tarkoita sitä, että niinku aina pitäisi blurrata. Mutta en mä näe, että siinä koskaan tulee erityisen hyviä lopputuloksia, että jos joku toimii erityisen väärin. Tämä nyt ei ole piilokameran video, mutta muistan, tai no näitä on monia, mutta muistan taannoin se video, missä
Joku tuli mun mielestä alkoi päätä jollekin mopo-tyypille. Joku, joka oli mopon, niin kuin, laittanut mopon parkkiin, oli siinä ja se halusi lainaa sitä mopoa ja sitten se antoi sitä mopoa ja sitten se alkoi päätä ja meni yrittää käydä päälle ja muuta tämmöistä. Tämä oli siis Suomessa. Niin tässä ei ollut blurrattu sitä henkilöä, sen tunnisti siitä. Ja tässä oli vähän se, että kun se tyyppikin laittoi sen niin kuin nimenomaan YouTubeen kostomielessä. Ja, tai on siinäkin mielessä, että niin kuin, hei, kattukaa nyt minkälainen henkilö. Ja niin kuin, että tämä nyt vastaa tästä tekemisestään sillä, että se näyttää täydeltä idiotilta täällä YouTubessa. Ja sitten on useita totta kai tämmöisiä kuvia tai videoita, jos näkyy jonkun auton rekisterikilpi, missä se tekee selkeästi jotain väärin, tekee todella vaarallisen ohituksen tai meinaa ajaa jonkun päältä tai muuta. Mutta jos joku tekee selkeästi rikollista, niin mä sanoisin, että silloin kuitenkin ensimmäinen lähtökohta on ilmoittaa poliisille. Jos poliisi ei tee mitään, niin kyllä mäkin varmaan omassa kohdassa mietin, en varmaan mitenkään rationaalisti, että kyllä varmaan kostaisi jollakin tavalla, mutta ehkä silloin voi miettiä, että jos hakisi jonkunnäköistä omaa oikeutta asiasta ja laittaa sen nettiin. Mutta lähtökohtaisesti mä sanoisin, että se on väärin laittaa niin kuin ensimmäisenä. Et aina ensin ilmoittaisi mun mielestä poliisille jostain, jos joku on selkeästi tehnyt rikoksen, mistä voidaan tuomita. Ja kyllä tämä mopo-esimerkkikin, niin kyllä siinä selkeästi täytyy se rikoksen merkit. Niin ja mä en nyt muista, ilmoittiko se poliisille taisi ilmoittaa, mutta ihan sama nyt esimerkin suhteen se, että mitä tehtiin oikeasti. Mutta siinäkin tapauksessa mä olisin ehkä ensin, tai olisin vaan ilmoittanut poliisille, ja jos olisi tullut tuomio, niin olisin jättänyt sen siihen. Ja käyttänyt sitä videomateriaalia, mikä mulla oli, todistus ainoastaan siinä, että sen teki näin. Eikä mun mielestä pitäisi olla mitään syyt laittaa sitä nettiin. Oppiiko ihmiset mitään? Ei. Maailmassa on olemassa kuusipäitä propositioa, ei ole mikään semmoinen kauhean vaikeasti uskottava tosiaan se maailmasta. Ja se, että joku ihminen on silleen, ahaa, tuolta kuusipää näyttää, enpä itse ole koskaan kuusipää. Ei varmasti kukaan tee tämmöistä parannusta, jos olisi kuusipää. Eli ne on arveluttavia, jos mikä niiden hyöty on maailmalla. Viihteenä, joo totta kai, kyllä mä viihdytti sekin video hyvin paljon. Jostain syystä mulla on autofetissä siihen, että mä tykkään katsoa, että ihmiset on idiootteja. En tarkoita sillä, että ne on niinku tyhmiä, mutta siis sillä, että ne on niinku... No just jotain tämmösiä, jotka aukoo päätä, jotka on sillä elämän koululaisia ja muita, niin... Mut se on varmaan aika yleinen asia, sen takia meillä on nää juorulehdet, että me voidaan olla silleen, että no, mullapas on parempi elämpäjä, hehehe, voinpas katsoa tuota alaspäin ja alaspäin. Mutta se siitä. Aiheena oli varmaan piilokamerat ja piilokameroiden etiikka ja mitä ikinä onkaan. Mä itse tiedä, milloin tää video tulee ulos, mutta mä sanoisin, että lähiaikoina varmaan selviä syy, miksi mä tein videon piilokameroiden etiikasta. Aika tarpeeton tiisari, mutta joo. Ei mulla muuta. Ja en siis, en oo itettäkään piilokameroiden videoita. Ja ei mulla muuta.